suudelmaa ei saa viikata voi. Ai ja sitten taas unelmoida. Musta tuntuu, että mua on huijattu. Oikein suuren alan takaa puijattu. Haluatkin ja tietää, että tässä jotain mätää, että meikäläistä viedään kuun. Ostakin saa kaiken mukavaa ja taas odotetaan. Miljoona vuotta sitä yhtä suurta suudelmaa. Milloin tää menee toiselle tasolle ja sellaiselle, josta minäkin jotain saan. Eikö se oo tämän maailman meno, ettei mitään anneta ennen kuin jotain nettoa. Voit saada loppuun tiskit. Kiitos. Hyvä, just noin. Ja kuivaus. Joo. Aika paljon noita tiskejä. Tarina siitä, kun Antti Sakari katuu menneitä ja toivoo, että olisi se DeLorean oikeasti olemassa ja voisi käydä vähän korjailemassa juttuja.
se mitenkään muuten mennä voi. Mus on meillä kaikkikaan alaamia. Skai anteeksi annoin, mutta sä kannoin kaiken haatellaan. Ja sä edät voisin kaiken toisen. Sitä tässä mietin, et sekseni. Jos kuulisit mä huomatas, toisin se on right. Pidäsin mä aikaa, Martin McFly. Tällä kertaa. Leikkipä sankaria, joka vois niellä keni tahansa mä sitten kiellä. Nainen nukkos, päätyy pois, ei se mitenkään muuten mene.